Eli tämä etummainen täällä on 8. Ja taimainen on sitten 5. 8 meni tutkii Adaa. 8 oikealla puolella ja 5 vasemmalla. 8 murisee Iinalle. Iina on tuolla mun selän takana. Kauheasti vieraita hajuja. Mitä se siellä se 8? 8! Tule tänne! 8 poika! Nämä on ihan erilaisia tuolla yläkerrassa, kun siellä on kuitenkin se ihan tuttu ympäristö. Täällä menee aina vähän aikaa siihen. Mitä ne Iina tekee siellä? Onko ne pieniä kummallisia otuksia? Onko? On ne pieniä kummallisia otuksia. Eli 5 vasemmalla ja 8 on tuolla takana. Sinne veluun viereen. Vähän pelottaa tää homma kyllä. 8 ja 5. Onko omituista omaa? Kattokaapa mikä täällä. Siinä on Aadan nukke, meppä tutkimaan sitä. Häntä sulla heiluu. 8 heiluu häntä, että mikä on? Niin. Vähän pitää haukkua. Vähän pitää 8 haukkua. 5 sieltä tulee. Kasi ja 5. Mitä me teille annettaisiin leluksi vähän katsottavaksi? Mitä te sanotte aasi-ihasta? Kattokaapa sitä, mikä se on. Ne sytyt täällä yhtään pitäisi ylhäällä kuvata. No nyt. 8 lähti tutkimaan, mikä tämä on. Ota tukasta kiinni sitä, ota. Hurjaa, mutta minun on aika lähteä kotiin. Oliko sinulla hauskaa? Takuulla, vaikka välillä tein. No, lähdetään sitten. Vähän pelottaa. No mutta tässä 8 ja 5. 5, tuksää tänne. Tulee. Totta ihan tyrmäsää taas. No nyt se vähän niinku mukavassa. Varo Aada pientä.